Niin, ja kuulla. Joo, Filip soitti mulle tuossa puoli vuotta sitten tai jotain enemmänkin ja kysyi, että jos mä voisin kirjoittaa suosituksen tästä festivaalista niin, apuraha-anomukseen. Mä tein sen mielelläni, mutta apurahaa ei tullut. Sitten Filip kysyi, että jos mä kuitenkin minä ja kaikki muutkin, että jos ihmiset silti esiintyy vaikka ei mitään rahaa tullutkaan, mutta hän on kyllä tässä lajissa aika normaali ilmi, ettei ole apurahaa. No, mä ajattelin, että tehdään niin kuin monesti tehdään, nyhjästään tyhjästä. Niin kuin sanotaan. Eli tehdään jotain, mikä ei maksa mitään. Ja ja tämmöinen idea sitten tuli mieleen. Tämä on vähän niin kuin voisi ajatella performance-jooga niin kuin siinä mielessä, niin kuin joogassa monesti niin kuin mennään hirveän vaikeaseen asentoon ja ollaan siinä pitkään. Tämä on niin kuin, mutta mä en voi olla kovin pitkään, koska alan olla iäkäs ja body ei ole enää niin kuin siinä kunnossa, että voisi olla kauhean kauan jossain hankalassa asennossa. Anyway, eli tämä on niin kuin demonstraatio, että voitte sitten niin kuin himassa treenata, jos huvittaa. Niin, omistan tämän Lee Venille, joka kuoli viime maaliskuussa, joka oli mun hyvä ystävä ja joka mun kautta tuli meidän kansainvälisen performance yhteisöön Black Market Internationaliin vuonna 1995. Ja joo, mä omistan tämän hänelle. Hänellä oli Parkinsonin tauti ja se oli aika paha sitten loppuvaiheessa. Se hänet vissiin sen vei.
joku voisi vähän katsoa, että idea on niin kuin, että tämä niin kuin jatkuisi, niin tulee pää tuohon väliin, että olisiko tämä, mikä asento on, niin missä asennossa se mahtaisi olla. Hyvä. Se grabat se ensimmäisenä. Thank you, Roivaara!